Mä jotenkin ehkä ajattelen, että mä niin kuin nappaan semmosia hetkiä, jotka on mun mielestä jollain lailla, jossa se kauneus vilahtaa. Ja se voi olla jossain ihan tosi arkisessa tai tavallisessa tilanteessa. Ja kun siinä löytää sen kauneuden, niin musta tuntuu, että ne on ehkä niitä elämän, siinä on elämä. Mä luulen, että se minkä takia ihmiset on tykännyt mun runoista, niin liittyy siihen, että ne on tietyllä tavalla aika helppolukuisia. Niin se ei ole välttämättä semmoisia metaforia, jotka on mielettömän korkealentoisia tai jotenkin vaikeasti ymmärrettävissä, vaan siinä on jotain semmoista samastuttavaa, joka on jo tarpeeksi helppoa, mutta tarpeeksi syvällistä. Ehkä semmoista jotain, mitä me jokainen ihminen käydään jotenkin läpi elämässä. Niin. Ehkä sitä uskallusta käydä läpi niitä omia kipeitäkin asioita ja toisaalta löytää sitä iloa elämästä. Ehkä vaan, että jotkut tunteet herää, jotain ajatuksia syntyy, niin se olisi jo tosi hienoa. Jos mä alkaisin jostain, niin mä alkaisin siitä, että mä olisin häpeilemättä minä. Mistä sä alkaisit?